No niin, ja nyt pitkästä aikaa sitten semmoista vähän kokkaus. Eli nyt teen tämmöisiä, tai teen ainakin yhden tällaisen kikerneletun. Katsotaan, miten se onnistuu. Ja kikernelettuja voi tehdä kikernejauhoista, eikä tämmöistä grammajauhoista. Lettutaikina syntyy, kun ottaa desilitran vettä ja desilitran näitä kikernejauhoja ja sekoittaa hyvin ja antaa sitten olla jonkin aikaa tuossa kipossa. S-sehtimässä taikka miten se tekeytyy taikka se siinä varmaan. Ajattelin lisätä siihen sitten suppilovahveroita, mitä meillä on tuossa jonkun verran ja sitten vähän urpitsen siemeniä, kenen laitan tuossa öljyä ja tuolla pannussa ja lämpiämässä vedellä. Ja katsotaanpa sitten miten se sujuu ja mitä muuta meillä tänne vielä on. Ehkä tässä on ihan tarpeeksi. Pistetäänpä sitten vähän piippuria mitä. Jostakin kemian päiviltä, eli kemian messuilta tämmöisiä saatu joskus. Muinoin. Varmatu riittää. Voista laatuisella lisää, jos tuntuu siltä, että tarvitsee. Ja nyt siellä on sienet on ja sitten ne kurkitsan sieniä. Kaitanpa tämä taikinakin sitten. Vähän sekoitetaan sitten sieltä sitten kokonaan peittää. Heti tässä kaatais. No. Mä tuon noin päälle vielä suolakurkku. Ja perään. Ja siinä se sopi S-sehtiä jonkun aikaa. Mikä se valmista. Hyvä lätkää tästä. Eli aika hyvä määrä sitä öljyä siinä. Ja pienellä lämmöllä vähän tässä puriseeni. Sitten hyytyy ihan hyvä lätty. Maustan tässä vaiheessa sanon kyllä vielä mitään. Aloittelin sen letyn tähän neljään osaa ja söinkin tuosta yhden palasen sinne. Ja hyvähän täällä. Ehkä olisi pikkusen enemmän saattanut laittaa niitä mausteita, pippuria ja chiliä taikka valkosipuria taikka ihan mitä vaan. Mutta hyvä ruoka ja helppo ja nopea kyllä tehdä. En minä tiedä onko se halpaa tai kallista, mutta helppoa kuitenkin. No siinäpä sitä kokkausta pikkasen. Helppoa. Ehkä tee joskus vielä semmoisen vähän paremmankin kokkausvideon. Mutta tässä nyt tämmönen välipala. Ja jos tykkäät, niin painapa peukkua tuossa ja tilaappa tämän kanavankin, niin ehkä tulee lisääkin tällaisia ja muitakin. Mutta käypä katsomassa tuo minun aivoverenvuoto video.